mutta 15 sekuntia. TPS taistelee. 15 sekuntia vielä, kolmatta erää pelaamatta. Kärpät tulee, Ikonen tulee punaisen yli. Tulee sinisen yli, tulee TPS alueelle. Syöttö oikealla Niemelle. Niemi pitää kiekkoa. Heittää maalille. Heittää päin Vainiola. 3, 2, 1. Vielä kiekko maalilla. Ai herra jumala, mikä paikka. Teemu Lassi ottaa elämänsä torjunnan. Teemu Lassi ottaa elämänsä torjunnan. Aivan tyhjä maali. Lassilan rakkuna tulee kuin tyhjästä kiekon tiellä. Ja TPS voittaa 2-1. Marjala antaa Värvomille. Värvom tulee siniviivalle ja syöttää Marjalalle oikeaan laitaan. Marjala lähtee oikeaan laitaan etenemään, syöttö Värvomille oikealle puolelle Vebisten Kaarle. Marjala pelaa luukolle! Kavata sellaista Fire! Laulo Jari Moisanen tänä aamujäisten jälkeen. Ja nyt Casimir Jürgens laulattaa koko Turku-hallia. 11-19 ensimmäistä jatkoaikaa pelattuna. Sarja on tasan. 2-2. Casimir Jürgens ohjaa kiekon pussiin. Nostaa roikun. Keskellä kiekko tulee. Nyt ottaa Markus Nurmi kiekon. Nurmi tulee laitaan ja nostaa rystyllä kiekon tyhjään! Ai, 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 ai. Tepsi menee mitalipeleihin. 3,9 sekuntia jää varsinaista peliaikaa jäljelle. Markus Nurmi kiskaisee kiekon tyhjään ja sytyttää Gatorade Centerin noidan kattilan aivan totaaliseen liekkiin.